Hei Kalle! Nautitko mukavasta aamuistunnosta? Älä hätäile. Halusin vain kehua sinua siitä, että olet vastuullinen ja tiedostava kansalainen, joka valitsee FSC-paperia kaupasta. Ja sinusta tuli niin suosittu, että melkein luulit myyjän olevan ihastunut sinuun. Mahtavaa, Kalle, koska aina kun ostat FSC-tuotteita, sinä tavallaan annat jotain takaisin luontoon, eikö niin? Etsi kaupassa näitä merkkejä. Voit muuttaa maailmaa, kun käyt ostoksilla.